No niin. Kesko taas tällaista. Siis tällaista. Tällaista näin siis. Kinkkujuusto. Kiepata. Tällaista siis. Kesko taas tämmöstä siis. Makula. Tällaista. Katos. Tällaista. Katos. Kinkkujuustoleipä, joo. Tällaista. Joo. Kokeillaan. Katos. Testataan tällaista. Katos kohta. No niin, ja sitten avaamme tän. Aika ison kokoinen. Ison kokoinen tänne siis. Katsotaan. Ja sitten juomana sitten tämmönen Rainbun appelsiini. Sokeriton tämmönen. Kokeillaan. No, täällä on. Mitäs täällä on? Mitäs se on? Kinkkua tässä on ja sitten mitäs tässä kaikkea on sitten? Tässä on joo. Täällä paprikakin tuossa. Paprika on siinä. No. Ison kokoinen on. Hyvä tää. Hyvää tää on. Ei jämmää. Kinkkujuusto. Kiepatta. Tämmönen. Prismasta. Mitäs tää nyt oli? Mä en taas. Elikkä 5 eurolla saanu ainakin nämä. Siis nämä. Semmosta. No. Ei muuta voi. Mikään tähän nyt voisi sitten
5/5, sanotaan. 5/5. Ei muuta voi sanoa, että hyvää on. 5/5. Näin. Se on. Moi.